Ennustajakortti. Tarvitaan kaksi kättä ja korttipakka. Ja mä otan täältä pakasta pois yhden ennustajakortin. Vaikka tämä kortti tässä näin. Jätetään se tuohon eteen näkyvillä. Ja mä tiputan näitä kortteja toisesta kädestä toiseen käteen näin. Ja mä pyydän sinua, juuri sinua siellä, sanomaan seis jossain kohti. Vaikka tässä. Tässä on seis. Okei. Okay. Ja siinä on sitten se kohta, minkä valitsit. Ja voin näyttää ton kortin tosta. Laitan sen tuohon pöydälle. Ja katsotaan tuo sun valitsema kortti. Se on risti S, musta S. Ja nyt kun meillä on tää ennustajakortti täällä, kun vilkaistaan sitä, niin sekin on musta S. Ennustajakortti. Ja tervehdys kaikille. Olen suomalainen ammattitaikuri Tatu. Tervetuloa Tatu Magic Tutorial -kanavalle. Täällä juuri sinä tulet oppimaan taikuriksi. Muistat vain viikoittain harjoitella tämän kanavan oppien mukaan, niin puolen vuoden päästä näytät oikealta taikurilta ja voit hämmästyttää kavereitasi vaikka synttärikutsuilla ja muualla, koulussa ja niin poispäin. Ja tänään opitaan sitten tämmönen uudenlainen taikaoppi, eli ennustajakortti. Ja tämä tekniikka on niin sanottu force, forceeraus, pakottaminen. Ja ennen kuin me mennään siihen, niin mä kerron taas tuota Pohjois-Korean Pyongyangista, missä olin 2 viikkoa esiintymässä vuonna 1993. Ja meillä oli esitykset sitten tämmöisessä sirkusrakennuksessa, mihin mahtui 3000 ihmistä. Ja mulla oli sitten oma pukkari siellä, sama pukuhuone kaikissa esityskerroilla. Ja se oli ihan ok, siinä oli ihan tilaa ja muuta. Mutta se oli omitusta, kun katsoi vähän niitä kynnyksiä, niin ne meni silleen niin kuin aika vinosti. Ja sitten kun meni siihen, aukesi lavuori ja sieltä pisti vettä tulemaan, niin se oli semmoista ruosteista litkua. Eli sitä ei oikein voinut käyttää käsien pesuunkaan. Mutta semmoinen pieni yksityiskohta Pohjois-Koreasta. Ja nyt mennään sitten katsomaan tämä, kuinka ennustajakortti toimii. Se teitä varmasti kiinnostaa oikein paljon. Ja katsotaanpa, miten ennustajakortti toimii. Eli pääsette tutustumaan yhteen taikureiden käyttämään tekniikkaan, nimittäin force, pakotus, pakottaminen. Eli annetaan katsojalle käsitys, että hän saa valita pakasta vapaasti pelikortin, vaikka hänelle pakotetaan tietty kortti. Eli otetaan pakasta kaksi tämmöistä pari korttia, niin kuin mustat ässät, ne voi olla punaiset ässät, mustat kuninkaat, punaiset kuninkaat tai niin poispäin. Eli mä laitan molemmat tuohon pakan päälle. Ja sitten mä oon valmis aloittamaan. Mä otan tuosta päällimmäisen kortin, laitan sen tuohon pöydälle ja nyt mä tiputan näitä kortteja tästä oikeasta kädestä vasempaan käteen, ja mä pyydän katsoja sanomaan seis jossain kohti. Vaikka tässä, jos hän haluaa vielä lisää, niin mä sitten tiputan noin. Ja sen jälkeen mä laitan nämä kortit tuohon vasten, näin. Ja nyt kun ne on tossa, niin mä vedän tällä vasemmalla kädellä tätä S:ää tässä alaspäin, näin. Mä pääsen ottaa tuota reunasta kiinni. Ja nyt kun mä otan sitä reunasta kiinni,
niin mä annan se S:n kääntyä tohon. Eli kun se S on tossa, niin tapahtuu näin. Tämän pinon suojassa, mä oon vetänyt sitä noin alaspäin, mä otan tosta reunasta kiinni, käännän näin, ja sanon, että tässä on sun valitsema kortti. Laitan se tuohon pöydälle, sitten minä katson, niin siinä on musta S, ja sitten katsotaan tämä kortti täällä, niin sekin on musta S. Ja tämä käsittely tälle Forcelle, niin tämä on kanadalaisen huipputaikurin Gary Kurtzin varioima versio tästä Forcesta. Ja jos tämä tuntuu vaikealta, niin otetaan sitten vielä yksi helpoin mahdollinen Force, mitä voi olla. Eli pelikorttipakka. Ja otat täältä tämän ennustajakortin, jätetään se tuohon pöydälle, sinne meni musta ässä. Ja nyt mä pyydän katsojaa sanomaan yhden luvun 1 ja 10 väliltä. Ja hän sanoo vaikka 5. Ja mä pyydän katsojaa laskemaan tästä pakan päältä näin 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja pysähtymään sitten tähän näin. Eli katsoja ymmärtää tehtävän. Mä ojennan pakan katsojalle. Ja katsoja laskee siitä 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja mennään katsomaan tämä kortti, niin se on musta S, ja sitten täällä on tämä ennustajakortti musta S. Eli vielä tämä opetus selkeästi. Risti S, musta S on tässä pakan päällä. Ja nyt kun mä pyydän katsoja sanomaan jonkun luvun 1 ja 10 väliltä, jos hän sanoo vaikka 4, niin mä en laske näin, niin kuin näytä katsoja, että laske tästä pakan päältä näin 1, 2, 3 ja 4. En tietenkään näin, koska se jää toi kortti tuohon. Vaan mä pyydän sitä, että laske tuohon pöytään näin. Ja sitten tietysti toi risti S musta S menee tuohon pöydälle näin 1, 2, 3 ja 4. Eli nyt se S menee 4. kortiksi sinne. Sitten laitan nuo kortit tuohon päälle, annan pakan katsojalle ja katsoja laskee tuosta 1, 2, 3 ja 4. Siinä on tuo musta S ja täällä on sitten ennustajakortti musta S. Eli siinä oli yksinkertaisin Force. Noin. Eli ennustajakortti. Ja olen suomalainen ammattitaikuri Tatu, joka on esiintynyt Pohjois-Koreassakin Il-Sungilla. Ja me ollaan päästy jo nyt siihen vaiheeseen, että 5 temppua ollaan opeteltu korttipakalla. Ja nyt vaan treeniä, niin pystyt näillä kaikilla 5 tempulla hämmästyttämään kohta kavereitasi. Ja seuraavassa jaksossa sitten lähdetäänkin harjoittelemaan aivan uudenlaisia metkuja, eli taikatemppuja. Ja nyt loppuu sitten Tatu Tynin Magic Castle Taikashown traileri. Saa ensi iltansa Helsingissä Astoria Salissa 14. syyskuuta 2024. Nähdään taas seuraavan jakson parissa.